Mä sanoin YouTube-videolla, että se kenellä on hulluin kommentti, saata mun moottorikelka. Jimi sit kommentoi sinne, että se korjaa sen kelkan niin hyvän kuntoon, että se voi ajaa sillä punkharilta nuorkami 1500 kilsaa. Se korjaaminen maksoi yli 6000 euroa ja tänään se on kunnossa ja me lähdetään ajamaan. Tavoite olisi päästä Kolille. Siellä ollaan reissattu yli 20 vuotta jokaisena vuoden aikana. Se on meille tuttu paikka, se on iso vaara meitä lähellä ja olisi huikeeta päästä perille. Siinä on kuitenkin välissä iso paasselkä, missä oli kilometrien pituinen railo. Me miettii, että miten sen ohi pääsee, sitä ei voinut kiertää, se oli pakko ajaa yli. Sen jälkeen Jimin kelkkaiset rupesi temppuilemaan. Heti ensimmäisenä päivänä kärähti jännitteen säädin. Aika suuri saavutus, mutta varsinkin Jimille ja Jimin kelka. Kyllä kun puolet pääsee sinne Kolille, niin sitten on iloinen. Oltiin laavulla yötä ja pakkasta oli miinus 15 astetta. Käydään nukkuun ja aamusta jatketaan tätä matkaa. Saas nähdä, päästäänkö perille.